Hei, muistuta, multu. Nuk-videolle vähän jatkoa. 4G-routeri. Tämä on itse asiassa ollut mun käytössä yli vuoden, mutta sitä meni akku huonoksi, joten tilasin takuusta uuden. Katsotaan, tää tänne pieni unboxaus, tää, että mitä tommosista paketista löytyy. Ei, täällä on itse modeemi. Mä pitää oikeastaan muuta sit olekaan. Akku. USB-kaapeli. Varmaan tää on brosyyrejä, niistä en ole kiinnostunut. USB-kaapelikin saa jättää tonne laatikkoon. No tosiaan se akku, mikä mulla oli, niin se pullistui tästä keskellä silleen, että se oli melkein, en tuplaten yhtä paksu, mutta muutama millin paksumpi tästä keskeltä. Se on niin paksu, että tää kansi ei mennyt kunnolla kiinni tähän. Moiden pitäis täältä neitsyt kalvoi irti. Joo, sitten tehdään pieni avaustemppu. Täällä on päädyssä tommonen. Noin. Sitten mulla on täällä SIM-kortti. Noin, nyt se on SIM-kortti paikallaan. Ja sitten tohon menis SD-muistikortti, mutta en minä sen nyt siihen laita, kun mä se tartte. Ja tosta sitten vielä akku paikallaan. No, ketuks mä. Ja kansi kiinni. Eli näin päin. Sitten se lyödään täältä päästä tulille. Mä en tiedä, onko tässä akussa virtaa. Kyllä. Se tsykkeli, se tuli. Täällä ei ole mitään verkkoa konfattuna, mutta minä konfailen sinne verkon sitten seuraavaksi. Siinä nyt ei mitään kummallisempaa katsottavaa ole siinä. Nuk löytyy tätä pöydän alta. Pöydän alta. Tuolla toisella puolella on toinen kone, joka on myöskin pöydän alla. Nukki oli alun perin tuossa pöydällä, tuon mikkitelineen vieressä, mutta koska tuo audiokaapeli tulee edestä pois. Eihän se voi pöydällä pitää, koska toi näyttää niin törkeältä, että se törröttää tommonen johto ulos. Joten nukki on täällä pöydän alla. No mitä nukki tekee? Valkoinen johto tuolta tulee tänne ylös. Ja kiertää tähän vahvistimeen, jonka olen näyttänyt monta kertaa aikaisemminkin. Inputtiin. Toinen inputti menee tuonne pelikoneelle ja toinen menee tuohon nukkiin. Täältä voi sitten kuunnella kahta ääntä yhtä aikaa ja sen sellaista. Sieltä menee tämmönen valkoinen johto, joka pitää selkeästi pistää paremmin, koska nyt se menee ei mene kovin nätisti. Se menee tähän ylempään näyttöön. Eli nukin kuva tulee tuonne ylempään näyttöön. No mitä sitten, siellä nyt kysyy joku. Miten nämä kaikki liittyvät toisiinsa? Tässä on tämä äsken avattu sykselin boksi. Ja siihen tämmönen erittäin pitkä johto. Tökkästään tänne laitteen kylkeen. So. Ja sitten heitän tätä nukin takaa vapaa USB-portti. Nyt nukissa näkyy tekstiä. Tämä ärsyttää tuo johto, kun se törröttää tosta. Nyt varmaan löytää sellainen johto, mikä taipus alaspäin. Se olisi vähän siistimpi. Ei tökätään nukki käyntiin. Se ei sano mitään, koska siinä ei yhtään tuuletinta. Sieltä lähtee Windows käynnistymään. Ja plots, Windows on käynnistynyt. Mulla on tässä kaksi nappia näppäimistöjä. Tämä on tähän varsinaiseen pelikoneeseen ja tämä on tähän nukkiveneeseen, pehkveneeseen, nukkivehkeeseen. Tämä on niinku hiiri. Sitten näppäimistö niinku näppäimistö on näppäimistö. Mulla on tekellä tähän sellainen softa, mikä helpottaa asioita, mutta nyt mennään ihan manuaalisesti. Jos mä haluan esimerkiksi striimailla, niin pistän Discordin käyntiin, Firefoxin käyntiin. Ja ehkä jotain muita kikkuloita, ehkä Steamin käyntiin. En tiedä kuinka hyvin se näkyy, mutta tänne alkoi jo suoraan toi Twitchin dashboardi. Ja tämä kaikki menee nyt sen 4G-modemin kautta. Jolloin kun kaikki mitä tällä tee, niin se ei ole pois tosta pelikoneen. Ei ole pois tosta pelikoneen verkkokäytöstä tai muusta. Ja mikä sitten tämän homman idea? No tämän homman idea on se, että kun mulla tässä on kolme näyttöä, jätetään alempaan ja tuohon sivulla olevaan tulee pelikoneessa näyttö, niin tuohon mä saan täysin erillisen näytön, erillisen koneen. Jos käy niin hassu, että pitää jotain kirjoitella, niin esimerkiksi tuonne Discordiin, niin mulla on täällä näppäimistö, mä voin sen Discordiin kirjoitella ilman, että mun täytyy alt-tabata Windowsista pois. Samoin voin täältä muokata nopeasti striimin tietoja, informaatiota tai tässä näkyy chatti. Täällä on YouTubelle
valmiiksi. No tää ei mene sinne striimisivulle, mutta tähän sitten voi, jos mä striimaan YouTubeen, niin voi tehdä sama homma sitten tällä puolella. Ja tähän jää tämmönen aukko, mihin voi sitten avata jonkun kolmannen softan tai neljännen softan, jos tuntuu siltä, että tarvitsee lisää nähdä asioita. Tämmönen peli. Ei, mulla tässä tämmönen enempää. Tähän tuskin tulee kolmatta osaa tähän sarjaan. Hei hei.